Tervetuloa tosi lämpimästi tänne meidän THL:n uuteen kongressisiipeen. Viime vuonna me oltiin Tieteiden talolla, nyt täällä. Jokaiselle erikseen ja kaikille yhdessä lämpimästi tervetuloa. Mä olen Tarja Heino ja olen THL:n erikoistutkija ja Tampereen yliopistolla. Tämä erikoistutkija niin kuin tätä hallinnollista keskusvirastotyötä, ja sitten mä olen yliopistolla vähän niin kuin tutkimuksessa kiinni, ja sitten mä olen pikkasen kansalaisjärjestössä Pesäpuu ry:n puheenjohtajana, ja sitten ihan kansalainen ja ihminen ja 7 lapsen mumma. Ehkä pikkasen kokemusasiantuntijakin, ainakin elämästä. Mutta Suomessa ja tällä porukalla Lapsuuden tutkimuksen seura ja SOSNET yhdessä THL:n kanssa. Me ollaan järjestetty kahdet, tämä on ne toiset tutkimuspäivät, monitieteiset. Ja on tosi suuri kunnia saada avata tämä ja toivottavasti jo kohta perinteeksi muodostuvat nämä toiset päivät avatuksi. Ja kuten viime vuonnakin, niin ihan erikseen pitää STM, sosiaaliterveysministeriötä kiittää siitä, että viisaasti ja myös Aulikki Kananajoa, joka on ollut tämän ministeriön päätöksen taustalla, että on käynnistetty tämmöinen pitkään kaivattu kansallinen keskeisiin kysymyksiin keskittyvä laaja lasketut hanke. Tämä hankkeen nimestä voi päätellä, että kysymys on lastensuojelun kehittämisestä ja tutkimuksesta ja pikkasen lasketuista kustannuksista. On kerrassaan hienoa, että näihin lastensuojelun kysymyksiin keskittyvä tai sivuava ja avaava ja kyseenalaistava ja käsitteellistävä monitieteinen tutkimus- ja tutkijajoukko on saatu koolle. Näiden edellisten päivien teemana, jos joku muistaa vielä, vuosi sitten oli piiritetyt lapset. Ja me haluttiin pysähtyä lapsiin, joiden kokemusmaailmaan ja lapsuuteen oleellisesti ja merkityksellisesti kytkeytyy monet eri alan asiantuntijat ja osaajat ja monenlaiset järjestelmät. Ja me olimme tunnistaneet sen, että siitä huolimatta, että yksittäiset lapsia ja perheitä kohtaavat ammattilaiset haluavat ja halusivat tehdä parhaansa, niin jokin elämässä ja arjessa ja järjestelmässä vaikeuttaa sen toteutumista, että voisimme kohdata lapset ja nuoret ja perheiden aikuiset, kuulla ja sanoittaa heidän tarpeensa ja järjestää niihin vastaava apu oikeaan aikaan. Viime vuonna meidän pääpuhuja tuli Australiasta, professori Fiona Aani, ja hänen esimerkkinsä ja analyysinsä yhtäältä tutkimuksen ja politiikan välisen ja toisaalta tutkimuksen ja käytännön välisen yhteyden osalta oli silloin ja on edelleen ajankohtainen meilläkin. Esitykseen saimme kommentoijat silloin niin valtioneuvoston kansliasta kuin käytännön lastensuojelutyöstä, tuvan näihin haavoittaviin perheisiin eriarvoisuutta lisäävästi. Mutta hallitusohjelman katse kohdistetaan myös lastensuojeluun. Sanotaan, että sitä uudistetaan paremmin asiakkaiden tarpeisiin keskittyväksi ja byrokratiaa vähennetään. Ohjelmaan sisältyy kärkihanke, jonka toimeenpanosuunnitelma tähtää suureen lasten ja perheiden palvelujen muutosohjelmaan. Tämä tutkimuksen roolia tämän hankkeen toimeenpanossa on syytä vahvistaa ja tuoda tutkittua tietoa aktiivisesti esiin ja tuoda sitä yhteiskunnalliseen keskusteluun. Eli taas meidän tutkimuspäivät tulee oikein hyvään tarpeeseen ja sattuu ajankohtaisesti hyvin. Tänään tutkimuspäivien teema on lastensuojelutiedon jännitteet. Lastensuojelun kansainvälisesti tunnettu ja palkittukin tutkija professori Tarja Pösö on aikaisemmin kysynyt, että mikä on tietoa lastensuojelussa. Ja hän on esitellyt erilaisia tiedonlajeja siihen kuuluvana. Näillä tutkimuspäivillä kysytään, mitä tietoa lastensuojelussa tarvitaan ja millaista tietoa lastensuojelussa käytetään ja sovelletaan. Tarvitaanko lastensuojelussa kriittistä kyseenalaistamista, elettyjä kokemuksia, empiirisiä tutkimustuloksia, näyttöön perustuvaa varmuutta vai näitä kaikkia? Millaista vuoropuhelua tarvitaan? Entä millainen on lastensuojelun teoriapohja? Onko lastensuojelulla omaa teoriaa, siis selkeästi määriteltyjä käsitteitä, vai onko niitä monia? Aiemmin pulmaksi on paikannettu puutteet lastensuojelun peruskäsitteiden määrittelyssä. Nyt täällä ollaan, on aika ja paikka yhdessä tarkastella lastensuojelun ja tiedon suhteita, nostaa tieto uuteen asemaan lastensuojelun kehittämisessä.
taidan pikkasen oikaista. Mutta muutama sana vaan ihan tästä monitieteisyydestä ja näistä päivistä. Et meillä on aamulla puheenvuoroja sosiaalityöntieteen alalta. Ylisosiaalineuvos Aulikki Kananoja esittelee kysymystä siitä, mitä tietoa käytännön lastensuojelussa tarvitaan. Sen jälkeen yliopiston lehtori Maria Tapola-Haapola jatkaa sosiaalityön tiedosta lastensuojelun asiakastyössä. Iltapäivällä meillä on uudelleen kansainvälinen vieras, kanadalainen sosiologian tieteen alalta tuleva professori Richard Mitchell. Welcome, Richard. We are very pleased to have you here. Hän johdattelee meidät kompleksisuuden ja ristiriitaisuuden maailmaan sekä käsitteisiin. Ja lopuksi psykologian tieteen ala edustava professori Jaakko Seikkula vie meidät ajan suhteiden ja muutoksen maailmaan. Ja puheenjohtajat näillä päivillä on organisoitu järjestäjätahojen mukaan, että THL pääjärjestäjänä on kahminut tänään sekä aamu- että iltapäivän puheenjohtajuuden. Huomisen päivän puheenjohtajana toimii sekä tutkijatohtori ja sekä lapsuuden tutkimuksen seuran puheenjohtaja Elina Pekkarinen nuorisotutkimusverkostosta ja iltapäivällä professori Aino Kääriäinen yliopistolta ja sosiaalityön yliopistoverkosto SOSNETistä. Mut näihin päivin esityksiin mahtuu huomenna sitten vielä valtiotieteen ja historiatieteen ja moniammatillisten toimijoiden ja kokemusasiantuntijoiden äänet ja puheenvuorot. Ja edellisten tutkimuspäivien yhteydessä julkistimme Kai Alhasen tutkimuksen Vaarantunut suojeluvalta lastensuojelujärjestelmän uhkatekijöistä. Näillä päivillä nyt filosofiaa edustava Kai Alhanen saa seurakseen kasvatustieteestä väitelleen THL:n tutkimusprofessori Marjatta Pardin ja he yhdessä johdattelee päivien päätteeksi meidät tuleviin ja uusiin näkymiin ja ehkä julkistavat oman ohjelman ja teesit lastensuojelun uudistamiseksi tai ehkä enemmänkin yhdessä erilaisten porukoiden kanssa tehtyä työtä ja ajatuksia. Me ollaan saatu tänne päiville yli 20 esitystä ja 15 niistä pidetään noissa työryhmissä ja kahdessa symposiumissa 7. Ja kun me aloitettiin vuosi sitten piiritetystä lapsesta ja nyt ollaan lastensuojelutiedon jännitteissä, niin saataisiko me yhdistettyä nämä sillä, että olisi vaikka piiritettyä lastensuojelun ja lastensuojelutiedon jännitteitä. Tämä vaikuttaa kyllä vähän sähköiseltä sitten tämmöiset piiritykset ja jännitteet, mutta energisoitukaamme sitten siitä. Meillä on hieno kimara erilaisia puheenvuoroja ja tutkimuksia ja nautitaan niistä, kuunnellaan, antaudutaan keskusteluihin ja uteliaisien kysymiseen ja kuunteluun. Ja muistetaan samalla, että tämmöisten päivien järjestely ei ole mikään ihan pikkujuttu ja taustalla on tekijöitä paljon. Päivi Petrelius on tehnyt suuren, voit sä vaikka noustakin, niin kaikki näkee kuka on tämän suuren työn takana, on lasketut hankkeen tutkimuskoordinaatiota ja tutkimuksen vahvistamistyötä tehnyt ja onnittelut vielä, että on nimitetty THL:n lastensuojelun kehittämispäälliköksi ja aloittaa siinä sitten varsinaisesti ensi vuonna. Ja sitten meillä on Rika Rajala, joka on taitavasti koordinoinut ja sukkuloinut näitä kaikkia järjestelyjä yhdessä sitten ainakin Katariina Purren tuolla ja Sylvia Hyryn kanssa. Eli meillä on vihreitä nauhoja sitten, joilta voitte pyytää apua ja kysyä neuvoja, jos mitä tarvitsette tässä matkan varrella. Täällä on pari pientä ilmoitusasiaa. Joku on kadottanut puhelimen ehkä. Tuntomerkkejä vastaan saa noutaa receptionista. Ja sitten naulakoiden vierestä löytyy lukollisia kaappeja, joihin voi laittaa arvotavaroita. Niissä kaapeissa on pistokkeita, niitä ei ole täällä muualla, joten jos tarvitte lisää sähköä, niin sieltä sitten kaapista. Hyvä. Lisää kohta konkreettisia asioita, mutta THL:n puolesta me saadaan myös jonkinlainen hyvä tervehdys päiville. Johanna Lammitaskulle. Kiitos. Joo, hyvät naiset ja miehet.
Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen puolesta ja omasta puolestani toivotan teidät lämpimästi tervetulleeksi lastensuojelututkimuksen päiville. And a warm welcome to our international guest star from Canada, Professor Richard Mitchell. THL:ssä tämä vuosi on ollut uudistumisen aikaa. Meillä tuli vuoden alusta uusi organisaatio ja meillä on uusi strategia. Ja ajattelin hieman kertoa siitä, että miten lastensuojelu, lastensuojelututkimus liittyy THL:n työhön ja THL:n strategiaan. THL:n suurena tehtävänähän on suojella ja edistää väestön terveyttä ja hyvinvointia. Ja yksi tämän strategian painopisteistä on eriarvoisuuden ja syrjäytymisen vähentäminen. Eli meidän pitäisi työssämme keskittyä tasa-arvon lisäämiseen terveydessä, toimintakyvyssä, osallisuudessa ja hyvinvoinnissa. Tämä tarkoittaa, että meidän täytyy analysoida haavoittuvien ryhmien asemaa, heidän elinolojaan, heidän kokemuksiaan, jotta pystymme sitten löytämään toimintamalleja eriarvoisuuden torjumiseksi. Ja tähän analyysiin me tarvitaan vankkaa tietopohjaa. Me tarvitaan luotettavia tilastoja ja laadukasta tutkimusta, ja me tarvitaan myös lastensuojelun tutkimusta. No, THL:n strategiassa painottuu myös hyvinvointiyhteiskunnan kestävyys ja palvelujärjestelmän muutos. Ja näillähän on myös suora yhteys lastensuojelun kysymyksiin. Hyvinvointiyhteiskunnan kestävyys edellyttää, että kaikista lapsista pidetään hyvää huolta. Eli yhtäältä ehkäistään mahdollisimman pitkälle hyvinvoinnin ja terveyden ongelmia kaikille lapsille ja perheille suunnattujen palvelujen ja tulonsiirtojen avulla. Ja sitten toisaalta autetaan niitä, jotka kohtaa enemmän ongelmia. Muuttuvan palvelujärjestelmän pitäisi myös olla sellainen, joka kykenee sekä ennaltaehkäisyyn että sitten auttamaan mahdollisimman hyvin. Ja jälleen tarvitaan tutkimustietoa sekä sen järjestelmän kehittämiseen, sote-uudistus etunenässä tässä varmastikin, ja tutkimustietoa tarvitaan myös sinne käytännön työssä tarvittavien toimintamallien kehittämiseen. Eli lastensuojelun tutkimus on erittäin tärkeä THL:n näkökulmasta. Hyvää lastensuojeluun liittyvää tutkimusta tehdään monella taholla ympäri Suomea, mutta onko kenelläkään oikein kokonaiskuvaa siitä, mitä tutkitaan, mitä tuloksia on saatu ja missä on tietoaukot? THL:ssä on tämän vuoden aikana kehitelty ajatusta monitieteisen lastensuojelututkimuksen kansallisesta koordinaatiosta. Ja nyt kun maan hallitus on julkistanut kärkihankkeensa, niin näyttäisi siltä, että tämän tyyppinen koordinaatio sopisi hyvin osaksi lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelman tietopohjaa. Tässä ohjelmassahan luodaan muun muassa alueelliset osaamis- ja tukikeskukset erityisen tuen ja avun tarpeessa oleville, vaikeasti oireileville lapsille ja nuorille. Näissä tukikeskuksissa yhdistetään lasten ja nuorten mielenterveys- ja päihdetyö, lastensuojelun erityisosaaminen sekä lasten ja nuorten oikeuspsykiatrinen asiantuntemus. Ja THL tulee olemaan mitä todennäköisimmin vahvasti mukana tämän kärkihankkeen toiminnassa ja myös siinä pohdinnassa, miten lastensuojelututkimus siellä voi olla mukana. Hyvät lastensuojelun asiantuntijat, tutkimushan tarvitsee myös rahoitusta. Ja rahoituksen saaminen edellyttää hyvää yhteistyötä eri toimijoiden välillä. Tämä tutkimusseminaari voi osaltaan tukea verkostoitumista, josta on jatkossa hyötyä tutkimusrahoituksen hakemisessa ja toivottavasti myös sen saamisessa. Toivotan teille kaikille paljon onnea ja menestystä sekä rahoituksen hakuihin että siihen tutkimustyöhön ja oikein innostavaa seminaaria tänään. Kiitos.